Eli me tehdään nyt tää kysy ja haasta. Me ollaan poimittu noa tosta Mansikan semmosesta jutusta, tai tää yksi ainakin. Joten aloitetaan. Ensimmäinen on, eli huudat tästä kadulla. Tai tossa on nyt meidän pihaa, mutta täällä on ihan sairaasti lapsia. Täällä on yli varmaan 15 lasta ulkona. Niin, ja aikuisiakin. Me yritetään huutaa, että minä muutun kanaksi. Ihan täysin. Ihan täysin. Okay, ja sitten joudutaan juosta tästä. Mutta te ette nyt valitettavasti näe sitä, että meidän piti saada tää kamera jotenkin piiloon. Me voidaan niinku vaan huutaa tästä ihan täysin ja olla tässä näin niinku hyppähähtiä. Joo. Eli Aloitetaan. nyt! Minä muutun kanaksi! Minä muutun kanaksi! Okei, eli siis oli tässä. Seuraava haaste tulee kohta. Nyt me tehdään toinen haaste, ja tää on kans siitä Mansikan jutusta. A. Eli me mennään nyt sanoa jollekin noista pojista, ketä tuolla on, niin me mennään sanoa niille, että saadaanko me laulaa teille. Me lauletaan niin huonosti, kun me pystytään. Eli mennään katsomaan. Eli me saatiin tämmönen joukko, ja Ihan oikeesti ei nyt olla rauhallisia. eli me lauletaan nyt teille niin hyvin, kuin me pystytään. Paljon onnea! Paljon onnea! Paljon vielä äänytellystä. Hienosti laulatte. Hienosti palli! Vajuutu! Laita se pois täältä. Ja nyt te laitatte lisää haasteita tulemaan. Ja sori, jos tästä tuli ihan sairaan lyhyt, koska me ei ehditytä ennen tää ja kun noin seuraa meitä, niin... Eli moi moi! Muistakaa laittaa peukut pystyyn ja kommailkaa ja sitten jatkaa meidän kanavaa.